toivon, että Suomen kansa antaisi edes pikkusen anteeksi, koska tämä on kuitenkin aika lievän sortin juttu. Että minun täytyy täällä 5 miljoonaa suomalaisen kanssa elää ja asua pitkään vielä ja olen varmaan niitä hyviäkin hetkiä antanut. No sitten kuitenkin kävi ilmi, että Jari Isometsä yritti ottaa syyt niskoilleen niin sanotulla saunasopimuksella, jotta Hiihtoliitto nyt sitten välttyisi pahemmalta myrskyltä. Oliko tästä huhuja tai spekulaatioita jo tuolloin Lahdessa? No, mähän sain sen saunasopimuksen. Mä sain sen Jarilta. Sen verran voin tässä nyt paljastaa. Ja sen jälkeen se oli MTVn kassakaapissa itse asiassa monta vuotta.